No niin, heipä hei kaikki YouTuben katselijat siellä. Nyt kävi semmonen paska juttu, että mä uppisin tonne mun viitosjaksossa sen ekan osan sinne YouTubeen. Ja sitten mä koitin uppi seuraavia niinku osia siitä samasta jaksosta. Niin sitten oli niinku jotenkin krässäs ne tiedostot, että niinku, et mä en voinut laittaa niihin, niin nyt mun täytyy sitten äänittää uudestaan sen ekan episodin viitoskappaleen jutska, niin mä jätän sen ekan osan sinne kumminkin, että te voitte katsoa sen, ja sit mä jatkan nyt tästä näin siitä kohdasta, mihin se eka osa jäi, että pahoittelen nyt sitä, ja se oli aika pitkä se viitos chapteri. Mä koitan se vetää nopeasti, kun mulla tuli vähän tylsä, kun mä katsoin ne muut osat, mutta te ette sitä nyt näe sitä niitä muut tosi, että mä nyt kuvaan se uudestaan, että mä pistän äänityksen nyt poikki ja palailen asian sitten, kun olen siinä vaiheessa, mihin se YouTubessa se eka osa jäi. Moro! No niin, ja täällä ollaan nyt tässä nappulahuoneessa, mikä oli just ennen sitä, mihin mä lopetin sen edellisosan, se ykkösosan tästä kappaleesta. Joten jatketaan sitten tästä näin. Mä tosiaan vedän tän kentän nopeasti kun läpi, kun se oli aika tylsää katsoa, kun mä tutkis aika perusteellisesti. Tää löytyi silloin sellainen ihminen, vai löytyisikö täältä sellainen kama, en muista. Joo, tuo löytyi joku sellainen ihminen, joku kama. Täällä, oliks tää mitään? Ei. Kyllä se nyt äkkii silti kattomassa nää tällaiset. Jos mä pahoittelen taas tätä suurin kohita, mikä kohina onkaan. Taas jos joku tietää, voisi laittaa vähän informationia. Mut siihen tottuu, ainakin mä totun, kun mä kuuntelen näitä, kun mä katson aina mun nauhoitukset itse, niin mä ainakin totun siihen aika äkkiä, siihen kohinaan, että mut sitten vaan kun lopettaa katsomisen, niin tulee semmonen inhottava tunne korvaan, kun on tottunut siihen kohinaan ja sit se loppuu yhtäkkiä. Sitten tulee vähän inhottava tunne jo. Joo. Joku oli sinne mun ekaankin video laittanut jonkun hyvän mikin, et mun olisikin pitänyt aluksi niinku CV olisi pitänyt ostaa se, mikä se ehdotti se yksi tyyppi. Mä en muista sen nimeä nyt, mutta eka kommentti oli näihin mun videoihin. Se on hyvä. Joo, se on kiva kyllä ostaa, kun se oli joku pöytämikki semmonen, kun mä kattosin hintaseurannasta, niin joku parikymppiä olisi ollut. Miten mä nyt niinku vitti ostakaan, kun just osti tänne Fatalityn, niin arvostelussa kehuttiin ja mikki, että on hyvä, mutta en mä sit tiiä. Ettei sit ookaan niin kauhean hyvä varmaan. Ei oikein, okay, mä tultiin väärä suuntaan. Mennäs nyt äkkiä pois ennen kuin noi tappaa meidät. Joos, mennään varmaan. Mihin sitten pitää? Eiku sit piti tää toi tappaa tosta noin. Ja niin, ja sitten rakennellaan tähän vähän monitoria. Ymmärrätkö sydäntä ottaa? Tänne voisi ottaa noin se katoa just. Joo, siitä niin hakkeroidaan ovi auki. Tos siitä opivani. Ja mennään säkkiä nämä kohdat tästä näin. Jos saisin vaikka yhteen parttiin nämä mahtumaan. Se olisi hyvä. Vähän mä kyllä epäilen sitä, mutta no ja tässä on mennyt kuin vielä jotain 5 minuuttia allekin ehkä kuvausta. Siitä niin poikkia. Siitäkin motellaas noita tonne orsella, siitä tonne helkvatteen heitellään. Hilutellaas vähän suihkulähteitä. Lähetetään niistä tulemaan. Tällaisia, ei tästä tukka nyt. Jossain tuli kuplia näistä. Mun mielestä näistä tuli kuplia. Nyt heilutteli. Ai siitä näin. Ihan kun sä pystyy heiluttelemaan. No heiluttele. No heiluttele nyt. Näin nyt sieltä tuli niitä kuplia. Sitten menti vähän niinku hardcorempaa meininkiin, kun alussa noita kukkia heiluteltiin, niin nyt heiluteltiin suihkulähteitä. Ollaan tämmösiä HC-pelaajia.
Tänne piti mun mielestä mennä. Joo. Ja kun ainita on tää, toi pitää korjata toi silta. Joo, siis meidän piti lähteä tällaisella padmella. Mun niistä piti korjata noita näistä. No, mennään nyt tappamaan nää droidit, kun ne ärsyttää mua. Siitä tollanen. Ei, sydän, tuolla sydän vielä. Kuka siellä vielä meitä ampuu? Sitten tehtiin tolla, sit mennään ylös siitä. Siinä on joku mies vielä. Ja sit sori, jos mä tota vähän, jos en mä puhu kauheasti mitään hauskaa tässä näin. Tässä osassa, kun mä oon niinku pelannut tai jo kertalle, niin mä tiedän kaikki, niin ei oo kauhean kivaa pelatakaan, että mä olin alkamassa kuvaamaan, no perhana, olin alkamassa kuvaamaan toista niinku videota, mutta sitten tota huomasin, että oli krässänyt ne lataukset ja videot tästä, niin sitten oli pakko pelattaa uudestaan. Noin, tuleeks ne seuraaks ne muut äijät meitä? Kyllä varmaan. Siitä tota noin. Siitä forsella toi. Right out here on siitä ja toi kukkapenkki tosta noin. Siitä toinen. Se siitä noin. Hetki niin. Aa joo, se, tää on tää, kun pitää tuolla nappulaa mennä painamaan Anakinilla. Eka tosta ovi auki ja sit missäs se Anakin on, siellä se löytyy. No, tulihan se se. Anakin Skywalker. No, mitä? Siitä se menee sinne. Sit on tällä backgroundilla mennään. No, R2-D2kin seuraa meitä. Pois nyt se luuku edes, kun mä menen sinne sisään. No. Vähän hikkaa. Rankka päivä oli tänään kyllä. Ja sit just sai syötyä, oli kauhean aika jo 6 tuntia syönyt, niin sai syötyä äsken. Nyt koko ilta aika olla tää uppimas noita aikaisempia, tai no ei aikaisempi jakso, kun noita kaikki jaksoja kuvailemaan, varmaan kuvailen vähän lisää nyt, kun on hyvä aika. Siitä on nyt joku taistelutasolla edit valmiiksi. Siellä on kauhea marssi menee. No siitä. Ja siitä näin. Sit siitä vielä noin. Okei, joo, tää oli tää, kun tarvitsee tätä ihme co-op-hyskää. No mennään nyt sen päälle. No. Obi-Wanin kanssa vähän co-oppi tällaista. Molemmat nostaa toisiaan. Siitä mennään tänne. Nostetaan se siitä noin. Mennään sinne ja tosta mennään tonne ja siinä pääsis toimaan. Skywalkerikin voisi tulla sieltä, jos haluu. Okei, onks sieltä tulis nyt toiset settyä Skywalkeri, mutta okei, ne toi yhdet tyypit ei pääse tänne. Pitäköhän nyt, millä tätä pitääks naukas ne ovet, mä en muista yhtään. Oliks sieltä alhaa piti varmaan jättää tää. Joo, siitä saatiin hissi vai? Joo, siitä saatiin hissi, nyt mä kaikki pääsee tänne. No perhana. Siitä näin. Siitä pullistellaan puskia. Sitä mennään ja hissi ylös vaan. Mä en oikein päässyt jostain. No niin sit mä en pääs sinne. Voi. Mistä me nyt sinne mennään? Täällä on nämä, mennä sinne ylös ja sit nostetaan sieltä, no ei vielä. Nyt te vasta. Joo. Tule sieltä Obi-Wani. Sitten painitaan vähän nämiskoja. Sitä vielä Anakinoin. Olisiko siinä kenttä mennyt läpi? Ei vielä. Ja kun aini, täällä on vielä tää. No katetaan vähän pöytää tänne tälleen näin. Joo. Tehdään tällaiset oikein kunnon kakkukahvit. Tänne se lasit oikein päin, sytytetään valot tästä forsella vielä. Sit
siitä vielä näin ja näin oli tunnelma valaistus ja mennäs kutsumaan noi droidit kahvikutsi. Hei, tulkaa kahville! Tulkaa kahville! Hei, mitä te väkivaltaiset? Väkivaltaiset tyypit olette mun hakkaamaan. Hei, mä vaan kutsusin teidät kahville. Hei. No tästä katetaan vielä vähän tällainen kunnon juhla. Juhlapöytä tähän. Näin. Varmaan ei halunnut tulla kahville, kun ei ollut juhlapöytä valmiin vielä. Sitten vielä nappula auki. Otas astiasto esille ja vielä astiat pöytään, niin hyvä tulee. Kuikoni on tällainen kotiäiti, tällainen kattaa tää pöytä. Ja joo, siitä vielä järjestellään noita stackia kunnolla. Eiku ei se järjestössä vaan laittaa päällekkäin niitä. Mennään sitten ylös. Siitä nyt on tuollainen mies. Siitä. No, siitä näin. Ei noissa kauan nokka tuhise. Siitä nappula näin ja pääsikö nyt kenttä läpi. Eiku ei se vielä tähän lopuun, mä muistan tämän tunnelin. Joo, tästä vielä jatkuu tämä kenttä. Voi. Ai niin, nyt pitää pelastaa noin äijät. Siellä on jotain äijä vielä, tuolla on jotain. Käydä sinne äkkiä pelastamassa ne. Siitä ja siitä kasataan näin tällaista. No, ei näin nyt. Ei, mä kusin tän jutun nytten taas. Voi toi tohon ekaan tohon alle. Ja sitten noi sinne päälle. No